Veto aivan vihkoon. Nyt pelataan lyhyenä. Jännekselle jälleen vetopaikka. Rodriguez torjuu, siinä on irtopallo edelleen pyörimässä. Lehtisalo ja maali! 21. peliminuutti. Otto Lehtisalo 1-0. Se oli Lehtisalolle tämän kauden ensimmäinen maali. Ykkösliigassa kolmannessa ottelussa Salvan paidassa Lehtisalon maali tekee. Ruuhka takaa. Hyvä veto. Tarpeeksi voimakas pallopussiin ja se oli sillä sitten selvä. Etutolpalle tulee, tämän hoitaa SJK:n puolustus. Jännes puskee uudestaan, ne puskee toisenkin kerran. Jakonen, siitä pääsee yrittämään loistavasti. Se on Ian Garrett nähdäkseni, joka maalin tekee. Näin on, Ian Garrett. 36. peliminuutti, Salpa johtaa 2-0. Ja jälleen kulmapotkun jälkitilanteesta. Tässä nähdään Jännes kahteen kertaan seuraa tilannetta ja pääsee puskemaan. Jakosen jatko, se on tässä ratkaiseva ja kun kerta kaikkiaan upea viimeistely. Aivan loistava viimeistely Ian Garrettilta ja ihan hauska tuotus. Mehura antaa Garrettille kapteenin nahan kouraan tämän viimeistelyn ansiosta hetkellisesti. Se on Garrettin ensimmäinen maali Salpan paidassa. Ohi. Jakubu. Pallo boksiin. Hänninen ottaa haltuun. Laukaus lähtee. Ja Jere Koposen loistava torjunta, mutta sitten tulee kakkospallo. Atara niittaa se sisälle. Vielä on SJK:lla aikaa. Artur Atara maalin tekijänä. Ja näin pitäisi olla yhteyskenttä lainalle Jere Koponen. Kaksosvoitto. Miten vetäisi matsi yhteen? Hyvää tekemistä meiltä mun mielestä, että ihan ansaittu voitto tänään ja saatiin ehkä vähän tahmea alun jälkeen, saatiin siitä pelistä kiinni mitä haettiin tänään ja kaksi hienoa maalia ekalla puolella, siitä hyvät lähtöasemat tuohon tokaan puolikkaan ja tokaan puolella enemmän puolustettiin, otettiin vastaan, puolustettiin johtoon, ei eikä saatu pidetty palloa ihan niin paljon kuin mitä oltaisiin haluttu, että vähän se paine tuli liian lähelle meidän maaliin ja lopussa sitten SJK pääsi tekemään se yhden, mutta onneksi tuli sen verran lopussa, niin ei mitään sen suurempaa panikkiä tullut lopussakaan. Niin mun mielestä ihan oikein hyvä esitys ja hieno toinen voitto putkeen nyt. Meillä oli yhdessä vaiheessa tosi vaikea saada voittoa, että tiukat pelit jotenkin aina loppuu tasuriin, ettei saatu palloa sisään. Niin nyt on kaksi hienoa matsia ja hienoa voittoa alla, niin tästä on hyvä jatkaa. No napataan kiinni tosta, mun piti se kysyäkin, kun nyt on kaksi voittoa putkeen ja tosiaan neljästä pelistä kolme voittoa, eli teillä oli pitkä voitoton putki kuitenkin siinä alla. Niin mitä asioita sä näet, että on loksatanut paikalle, että nyt on alkanut voittoakin tulla? Se on usein pienistä asioista kiinni, että me ollaan tehty sitä samaa juttua, mitä me ollaan kauden alusta asti tehty ja se on vaan koko ajan hitsaantunut paremmin tässä joukkueen ympärille yhteen. Ja itseluottamus kasvaa onnistumisten myötä ja me ollaan koko kauden ajan näytetty, että me pystytään pelaamaan tämän sarjan parhaimpia joukkueen vastaan. Ja nyt vaan niin kuin pienistä asioista kiinni, nyt me ollaan oltu vähän tehokkaampia yläkerrassa, saatu pidettyä ehkä vähän enemmän palloa kuin mitä alkukaudesta. Kenttäkin tässä alussa paranee koko ajan, niin helpottaa syöttöpeliä, joo, se pienistä asioista joskus kiinni. Nyt vaan niin kuin tuntuu, että pelirytmi ja nämä toimii ja pallot menee myös välillä sisäänkin vastustajaverkkoon. No kippari Meura nosti ennen peliä vähän profetiaalisesti tätä erikoistyöntöitä tänään aika isossa roolissa, niin sä päästään aika läheltä niitä katsoa tuossa lopussa, kun tuli puolustussuuntaan, mutta sitten taas molemmat maalit toiseen suuntaan myös erikoistilanteessa, niin ei merkitys voi vähätellä ainakaan. Ei tosiaan, meillä on härkämäisiä pelaajia siellä boksissa vääntämässä, että siinä on myös puolustus päässä
kiva ottaa niitä kulmapotkuja vastaan, kun voi luottaa siihen, että siinä on parhaat sektorit merkattu hyvin niin vahvoja pääpelaajia. Sitten tietysti hyökkäyspäässä ollaan saatu aika kivasti nyt onnistumisia niistä, niin se on hyvä ase meille. Pakkonen veskarivinkkeli kysyä. Mä tuossa monen kertaan kehuin varsinkin herroja Kepos ja John, että kuinka monta katkoa ne otti tuossa ja pisti kroppaa likoon noissa tilanteissa, niin varmaan noiden herrojen takana on aika kiva pelata tällä hetkellä. On ja koko puolustuslinja ja ylipäätään joukkueen puolustaminen on parantunut tosi paljon. Et me ollaan puhuttu paljon laukausten blokkaamisesta ja siitä, että laitetaan kroppaa likoon, niin se on alkanut näkyä pikkuhiljaa näissä peleissä. Et ei voi kuin hattu nostaa ja tästä niin kuin työ jatkuu, että se täytyy jatkuu tietysti kauden loppuun asti, mutta ihan mun mielestä ihan selkeä muutos tullut siihen, että vastustajalla tulee välillä tuntuu varmaan, että törmää kiviseinää siinä. Siinä on kiva pelata kyllä. No niin, mutta kun tseppi jatko. Kiitos. Yes, kiitos.